Tervetuloa Hangon urheilutalolle. Parkkipaikalta löydät paljon ilmaisia 24H-parkkipaikkoja ja heti tien toiselta puolelta K-Marketin ja S-Marketin. Mennäänhän sisälle. Aulasta löydät meidän ruokailutilat, pöytiä ja tuoleja löytyy ihan jokaiselle. Keittiössä on runsaasti laskutilaa, uuni, hella ja liesituuletin, vedenkeitin, kahvinkeittimiä, mikro, tiskiallas, astianpesukone sekä 2 jääkaappia ja pakastin. Pukuhuoneita on runsaasti ja ne ovat tilavia. Jokaisesta pukuhuoneesta löytyy useita suihkuja, jotta ruuhkia ei pääse syntymään. Mennäänhän sitten itse halliin, jossa meidän reenit tapahtuu. Halli on mukavan tilava ja ilmava ja mikä parasta, treenien ajaksi saa päälle tehoilmastoinnin, jolloin on mukava reenata. Lisäksi valojen kirkkautta ja himmeyttä pystyy säädellä. Yläparvelta löytyy käytäviä, jossa voi ottaa vaikka päiväunet. Mattotilaa on todella runsaasti, 554. Ihan jokainen mahtuu mukavasti reenaamaan. Ja mikä parasta, ne jotka yöpyy urheilutalolla, yöt ovat pimeitä ja hiljaisia ja me nukutaan täällä leirikoulutunnelmassa. Tervetuloa!